jäi kuin naurattaa melkein. Samassa kohtaa tulee heti Kanada vastaan pudotuspelien ensimmäisellä kierroksella kuin viime turnauksessa. Viime turnauksessa hävittiin siihen virheeseen, että minä menin ottamaan maalivahdin pois, kun Kanada tuli hyökkäykseen. Ja ihan sinänsä tekeviä, että se hävittiin ja turnaus loppui siihen, nyt en ole revanssin paikka. Se koko ajan siinä. Taas meillä on tuo Kiprusov maalissa, vaihdetaan taas siinä erätauolla pois, koska mä en nyt ainakaan vielä keksinyt, se tulee heti Crosby ja kumppanit. Wimper sujui meiltä hyvin, noustiin 4-0 tappioasemasta 5-4 voittoon. Selänne Lehtinen. Ja sieltä tulee Jaromekinla. Kyllähän nämä osaa. Nämä tähdet kyllä osaa maaleja tehdä. Sehän on aivan selvä. Katsotaan päästäänkö me jostain. Pakko sanoa, siihen ei kyllä Kiprusov mitään mahda. Lydman. Yksi nolla Kanukit johtaa. Peliä on vasta... Tai nuori, mitä se... Eikö yleensä puhuta, että ilta on vasta nuori, nyt on peli vasta nuori. Salo Lehtinen. Nyt voi laittaa hakea tasoitusmaalle, ei sitä sen kummempaa. Viime kerta Kanadaa vastaan viime turnauksessa oli myös tiukka loppujen lopuksi. Se päättyi harmittavasti, mutta tällä kertaa emme nyyristele ketään ja tulimme voittamaan. Selänne sieltä lähtee tuomaan kiekkoa. Muistetaan, että viime pelissä nosti 4-0 tappioasemasta voittoon, joten eihän 1-0 tappioasema ole vielä mitään siihen verrattuna. 8 minuuttia ensimmäistä erästä pelattu. Päästään sitten vaihtamaan maalivahtia erätauolla Vesa Toskala tolppien väliin. Siinä tulee Olli Jokinen tasoittaa pelin Antti Pihlströmin ja Mikko Koivun syötöstä. Kyllä! Suomi tulee tasoihin! Tässä näytetään hieno syöttö siitä ja Kanadan maalivahti, onko siellä Brodeur? Ei mahda tuolle maalille yhtään mitään. Siinä hieno syöttö Kanadan puolustuksen läpi ja Suomi tulee tasoihin. St. Louis sieltä lähtee sitten tuomaan Kanadan hyökkäystä. Mikko Koivu siitä Olli Jokiselle maalintekijälle. Lydman. Pihlström. St. Louis. Häneltä vaan kiekkoa pois. Hyökkäämään. Olli Jokinen ensimmäisen maalintekijä tulee sieltä ensimmäisenä suomalaisena. St. Louis lähtee kuitenkin nostamaan Kanadan hyökkäystä. Siellä on vielä paitsi suomalaisia. Ei ole enää. Siitä menetetään kiekko sitten Kanadalle. Sieltä tulee Richards. St. Louis. Kiprusov torjuu. Filppula lähti sinne perään. Ei saa kiekkoa. Filppula. Ruutu. Huomaa kyllä just näissä, mitä nämä on tiukemmissa peleissä, kyllä, kauhean vaikea sanoa, että on paljon vähäpuheisempi. Täytyy keskittyä. Ei höpöttää niin paljon, sieltä tulee Ryan Smith ja Erik Staal ja Dan Boyle syöttäjinä ja peli on 2-1 Kanadalle. 15 minuuttia pelattu ottelun ensimmäistä erää. Ja sitten tasataan vaan hakemaan sitä tasoitusosumaa. Danny Heatley tulee sieltä. Thornton! Filppula. Siinä olisi ollut... Siitä! Laittaa omiin!
laittaa hommiin kanadalainen Latamina. Valtteri Filppulalle tuomalle merkitään siinä. Eikä suitte epäonnistuu sinne Bergeneville takanurkalle, mutta kanadalainen laittaa oman pelaajan putkista ja Suomi tulee tasoihin. Toistamiseen tässä ottelussa tällä kertaa Kanadan avustuksella, mutta kaikki otetaan mitä saadaan. 16 minuuttia 41 sekuntia pelattu ottelun ensimmäistä erää. Sieltä Stahl lähtee tulemaan. Kiprusov kuitenkin ottaa kiekko siitä. Annetaan kuitenkin Stahlille takaisin kiekko ja se tuleekin vetää. Siinä on paikka! Oi, Shane Down. Ei mahtoida mitään nyt. Siellä taas sählättiin itse niin paljon, että oli helppo Kanadalla pistää peli taas heidän hallintaansa. Tässä nyt mennään tästä kissa ja hiirileikki, että Kanada menee johtoon, me tullaan tasoihin. Meille YV, mutta meidän pitäisi jossain vaiheessa päästä johtoon, jos me aletaan tämä peli hoitaa. Tietysti sen maalin takaa vetää. Ei tällä kertaa uponnu. Ehkä seuraavalla kerralla. Tai sitten ei. En tiedä, voiko tässä käydä samasta häröä, että miksi verkolla läpi kiekko. No niin, ja nyt sitten muistetaan käydä vaihtaa nyt se maalivahti. Mites mä nyt saan sen tosta? Noin, no, saatiin se siitä sähätettyä jotenkin. Nyt pitäisi olla Toskala taas maalissa, joka pelasi hyvin viime ottelun, päästi yhden maalinsa ykköstähden ottelussa. Seko Koivu, Salo. Ja meidän ylivoimalla tämä siis lähtee, Bob Wister. Sinne vaan hakemaan kiekkoa, ehkä kanadalaisille tuttu Toskala. Ja ehkä kanadalaiset tuttuja Toskalalle. Jos pelaa kerran Torontossa, Toskala Nash, miksi mä koko ajan sanon Nash, en mä oo Tampereelta. Mutta kuitenkin, Salo, Selänne. Selänne tulee sieltä, Saku Koivulle, kiekko päätyy jollain ihmeellä. Sieltä käytetään keskellä puolella kiekkoja, niin tulee paitsio. Paitsio siitä tilanteesta, Saku Koivu. Ottaa kiekon oli jokaiselle, hän tulee sieltä nopeasti hyökkäykseen, syöttää jännän syötöksen viivaa, vaikka olisi voinut syöttää sitä poikittaisyötön selänteelle. Niin tosta se spurttaa, niinpä. Saku Koivu. Ja siitä! Saku Koivu vetää! Suomi tulee kolmannen kerran tasoihin, Kimmo Timonen ja Sami Salo syöttäjinä ja... Oliko se oman maalin tehnyt jäähyllä tällä kertaa, kun verkko helähtää ja... Peli on 3 minuuttia 45 sekuntia pelattu ottelun toista erää. Saku Koivu aloitukseen. Heti kun löytetään spurttinapin, niin heti aletaan tulla alueelle sellaisella vauhdilla, että huh. Siitä Crosby kuitenkin vetää aloituksen. Iginla Crosby pari syöttelevät siinä. Iginla heittää sinne maaliin. Taakse kiekon. Toskala hoitaa. Toskala on kyllä pelannut hyvin näissä kisoissa. Näissä muutamassa pelissä, mitä on saanut pelata, Ruutu, Filppula. Tai kolmessa pelissä se on pelannut. Kahdessa ainakin ihan hyvin. Ja nyt vaan pitää saada... Ja siitä saada aloitus, kun ne antaa taas omalle maalivahdilleen kiekkoa. Tällä kertaa ei laittanut sitä omin. Oho, sieltä lähtee itse. Jostain syystä. Kiekko kuljetaan, sieltä tulee Sidney Crosby, vaarallinen pelaaja, vetää tolpan ulkosyrjään. Siinä on taas paha paikka Toskalan maalilla, mutta sieltähän Toskala saa kiekon eteenpäin ja sieltä tulee, ja sieltä tulee maali! Niklas, saako mä vetää Niko Kavanen sen Vesa Toskala syötteen? Vesa Toskala oli ainakin 2 syöttöpistettä tässä turnauksessa. Suomi siirtyy ensimmäistä kertaa johtoon, peli on 4-3 Suomelle ja... Sinne ylänurkkaan kiekkoa ja 7.40 ottelu toista erää pelattu ja nyt näyttää ihan hyvältä tällä hetkellä tämä revanssi Kanadaa vastaan viime, mikä se oli viime turnaukseen, tässä vaiheessa siis hävittiin Kanadalle pudotuspelien ensimmäisellä kierroksella. Tosiaan peli ei ole vielä pelattu, Sidney Crosby tasoittaa pelin 4-4, joten tosiaankaan peliä ei ole vielä pelattu. Mutta nyt on alkanut löytää se ote Suomelta, mitä, millaista peliä täytyykin olla, jos aiotaan vaikka mestaruuskin jopa viedä.
maailmanmestaruus nääs. Taas tuli se nääs sieltä. Pitäisikö alkaa puhua kokonaan tamperelaisittain? Hervannasa! Pelataanko tää ottelu Hervannasa? No ehkä ei. Puhutaan mieluummin suomeen. Kukkonen sieltä hakemaan kiekkoa. Bergenheimille syöttää. Hyvä, kun selostaa tätä omaa peliä, niin voi jo sanoa valmiiksi, että kelle... Mitä... Mitä se säätää siellä se tuomaruut? Filppula siinä. Kiekon kanssa. Ai niin, kun sulla tosta toisesta napista, kun se spurttaa. Noin, noin. Lähtee kyllä ihan luonnottoman lujaa nää pelaajat, kun vähän spurttaa. Le Cavalier. Sieltä Filppula. Kiekko pomppasi maalin katolle ja siitä tulee aloitus. Siitä pitkä sinen. Siitä. Nytten voidaan taas mennä uudestaan johtoon. Se on aina mukava olla johdossa. Siitä tulee paitsio. Se on aivan selvä. Niko Kapanen aloitukseen. Hoitaa aloituksen. Saa sitten kiekon jälkeenpäin. Menettää sen kuitenkin kanadalaiselle. Sami Salo. Painajainen osa. Mä oon tehnyt aika paljon ääneriä tänään. Nyt taas muutaman video, että kohta saa huomaan, että Frapsi ei oo päällä. Tai jotain muuta yhtä karmaisevaa. Jotenkin se on niin kauhea pitemään unohtanut fiilis. Nyt ei olla siis matkalle lähössä, vaan pelataan ihan vaan jääkiekkoa kanavalle. Kuten ehkä huomaatte. Jokainen nyt sitten voi alkaa ihan itse arvailemaan, että mille kanavalle tätä jääkiekkoa tällä hetkellä pelataan. Se onkin sitten mielenkiintoinen kysymys. Siitä on jo paitsi kun liian kauan viivitellään. Mikko Koivu. Suomalaisaloittaja. Häviää aloituksen sitten Crosbylle Pronger. Crosby. Tulee sinne pahaa tilanne Vesa Toskalan maalilla pitkänen. Ja siihen lopputonen erä. Viimeiseen erään lähdetään siis 4-4 tilanteessa. Jännittävässä sellaisessa koko aloitukseen voittaa sen. Sami Salo tulee sieltä. Siitä tulee heti paikkaa. Kiekko kuitenkin kimpoaa. Päätypleksistä yli ja näin aloitus pysyy kuitenkin Kanadan alueella. Saku Kaivo aloitukseen voittaa sen toistamiseen. Sinne Timonen laittaa vetoa. Brodeur kuitenkin torjuu. 46 sekuntia pelattu ottelun kolmatta erää ja paljon ei ollut jo paikkoja Suomella. Crosby kuitenkin nyt vie aloituksen ja nytten pääsee sitten Kanada hyökkäämään. Nyt vaan pitäisi saada kiekkoa pois kavereilta, jotka ei on tällä hetkellä meidän vihamiehiämme. He pelaavat nääs. Mitä hittoa toi nääs tuli? Nääs. Mä nääs puhun koko ajan tällaista nääskieltä. Nääs on niin kiva nääs-sana. Nääs. Joo. No niin, nyt pitäisi taas saada maalia. Kiekkoa reppuun, lättyä pussiin. Kyllä, Saku Kaivosen aloitukseen voittaa Timonen. Kun se on Kimmo Timonen, niin se on kauhean vaikea sana tai nimi. Kun se on helposti Kimonen. On niin kuin sellainen yhdistelmä niistä. Siinä on paikkaa Kanadalla laittaa kiekkoa maalin perukoille. Mutta he eivät laita. Ei heitä kiinnosta. Heitä kiinnostaa vain palkka. Mikä on useammallakin kaverilla monta miljoonaa. Varmaan kaikilla. Ellei jollain ole vaan miljoona. Koska silloin se ei ole monikossa miljoona, mutta miljoona palkkaisia nää... Ja kyllähän me johdettiin peliä yhdessä vaiheessa, mutta nyt en olla taas siis siinä maalin... Ei ehkä niin turvallisen tuntuisessa tappiotilanteessa, mutta... Kyllä me nyt muutaman kerran siitä ollaan noustu, niin miksi ei noustaisi nytkin? Ellei ne tee sitten toista maalia heti perään. Sehän on tietenkin kanssa aika harmittava tilanne, jos käy niin. Mikko Koivu siitä saakin. Danny Hitli kuitenkin ottaa sen pois häneltä kuin tikkarin lapselta. Mä nyt jotenkin haluaisin hävitä tätä kuitenkin, niin kun ollaan käyty johossa ja pelattu muutenkin hyvää kiekkoa tänään.
se olisi jotenkin harmittavaa tippua taas tässä samassa vaiheessa. Taas tässä samassa. Jotenkin meistä tuli nyt taas laiskoja, kun päästiin siihen turvallisen tuntuuseen tasatilanteeseen. Ja siitä Suomelle ylivoimaa, ja nyt sitten sitä kiekkoa reppuun ruutu aloittamaan siitä. Lähtee vatkaamaan mailaa ja kiekko taaksepäin Pitkänen ampuu päin vastustajaa siitä Brodeur. Kiekko. Kanada on tehnyt tässä omia ja on tehnyt 6 maalia tässä ottelussa, 1 omina, 5 meidän verkkoon. Ei haittaisi yhtään, jos olisi toisinpäin se lukemat. Kyllä. Nyt alkaa paineet kasvamaan. Mä en todellakaan halua tippua tässä vaiheessa, koska mun elämäntyö tuntuu niin turhalta. Että tippu pudotuspelien ekassa vaiheessa. Mutta eihän ne saa tuolla ylivoimalla mitään aikaa, musta pitäisi, että me ollaan ylivoimalla, eikä me saada sillä mitään aikaa. Tosiaan nyt kumpikaan tällä hetkellä saa mitään aikaa, kun me ollaan ylivoimalla. Siinä tulee paha paikka. Mutta se hoidetaan. Olli Jokinen lähtee tuomaan kiekkoa ylös. Sinne vaan kiekkoa reppuun. Saku Koivu pistää ohi. Selänne. Sitten aloitus taas tänne. Nyt on viimeiset 4,5 minuuttia varsinaista peliä, joka on jäljellä. Päästäänkö me nousemaan vielä tasoihin? Se onkin aika jännä kysymys, mihin moni ei vielä tiedä vastausta, paitsi ne, jotka on skipannut videon loppuun ne tylsimykset. Tai jotka katsoo tätä videota jo siinä loppuvaiheessa. Kuka ei katso tätä videoa tällä hetkellä, kun mä teen tätä? Tätä ei ole vielä edes julkaistu, mutta nyt ei saa ainakaan yhtään maalia enää päästä. Se on ihan selvä. Nyt vastaa kiekkoa reppuun. 1,5 minuuttia. Jännitys tiivistyy. Kädet hikoa. Pystytäänkö tulemaan vielä tasoihin? Koistinen ampuu. Brodeur torjuu. Aloitus. Viimeinen minuutti käynnistyy aivan tuota pika Filppola-aloituksen. Nyt eletään näitä käännettäviä hetkiä. Oli juuri sanomassa, että tärkeimpiä aloituksia, ja se mennään häviämään. Bergenheim kuitenkin ottaa kiekon keskialueella tuo sen alueella. Hän menettää sen kuitenkin sitten samalla, ja me tarvitaan kiekko, jos me halutaan saada se sinne maali, ja sieltä tulee ratkaisu. Joo. Siinä tulee ratkaisu. Toska päästää riparin ja kiekkoreppuun. Kanada voittaa. Suomella ei mitään mahdollisuutta. Samassa vaiheessa tiputaan kuin ensimmäisessä turnauksessa. Ei mahda enää mitään. Viimeiset 1,5 minuuttia käynnistyy aivan kohta. Laidat ryskyen. Suomalaisia hakataan päin laitoja. Ei tuu mitään. Siitä vielä viimeinen aloitus, kapanen siihen aloittamaan. Tämä maailmanturnaus NR09 on ohi. Kanada voittaa ja menee jatkoon. Suomi tippuu pudotuspelien ensimmäisellä kierroksella jälleen. NRin parissa sitten jatketaan seuraavan kerran NR15 merkeissä. Joo. En tässä toki ole enää mitään sanottavaa, mutta tosiaan. Katsotaan vielä 3 tähteä ja siinä varmaan voisi kuvitella, että kaikki on kanukkeja. Jormi Kinlaa siellä toisen tähden saajana ja kuka saa sen? Tietysti. Kukapa muu. Pari maalia ja kapteeni, niin eihän siinä muuta. Tuossa on mun puolesta moro. Nähdään muiden videoiden parissa.